one friendly operator remaining. Eestis. User located. Asen. Pelkä. Eestissä. Placing breach charge. Detonating. Breach charge ready. Shock drone. You have dropped the diffuser. The diffuser has been recovered. Tämä on 4-5 sekkoa aika. What? Mistä? Niin joku ässi on tuolla alhaalla. Vesti mä ennis. Recover the diffuser. Friendly lock. Make your escape location to defuse it. Shotgun going live. You must recover the diffuser. The diffuser is now secured. Breach charge prep. Far. Kira pitäisi olla ihan heikko. One out, four remaining. Bandit oli vielä. Bandit is on ping. Reloading! Breach charge activated. Mulla jotenkin näytti rei. Kippä saa. Pitsä kuoli. Tää on mun trappi. Rush. So in your rush. Yeah. One out, four remaining. I'm gonna try it. 15 seconds. Four eliminated. Hello. Another. One out, four remaining. Give me key. Give me key. 15 seconds. Mä tossa vaan. Mä tonneks te häät sit sit. Ei tuolla alo. Mä se jo. Hyppä salas. Kuva pois. Oikein. Op 4 neutralized. Mission successful. Ei, älä. Mä lyön vaan ton. Tää on hyvä kun toi meidän smoke roll vaan. Mä lyön vaan ton pizzalauta se tonne kattoon kiinni ja tuijotan sit. Ei. I'm reloading! Tää on kumpikä vestis. Mulla on laaja. Jätä toinen mulle. Oh, mä tapan sen. Tuli. Mihin kanssa meni? Mä en tiedä, menikö jo yläkertaan? Varmaan meni ylös. Ehkä.
tää muuatkaan pääsis karkuun. Bomb defuser in place. Fuck it! Right the fuck up. Oho! Väärä nappi. Please kill me with smoke. Ah, okay, thanks. En mä tota pyytän. Pysy sap. With smoke. Hei, nyt vittu ihan oikein! Bomb defuser has been disabled. The defuser has been disabled. Friendly is a success.